se ekana antoi mulle vaurioituneen, mä olin vaan, poka juu. Tähänkö me aletaan kaivaa? Oh, actually vala. Oh. Anna heti vettä. Vesi on elevatorin isoin heikko. Oota, tiputetaan se ekana tonne ennenkö? Älä kaiva jää, opeta. Antaa se ekana valu pois. Sitten vasta aletaan 200 IQ. Ja jos me oltais kaivettu, niin se taisi tullut meidän mukaan, mut nyt! Niin, nyt me voidaan kollaa silti mukaan. Aa, tohon pitää laittaa blokki, no. Okei, meillä on vähän vettä mukaan. Sentään Terrariassa ei onno. Sentään Terrariassa ei oo sama asia kuin Minecraftissa, että vesi hidastaa sun mainaamista, sitä vasta oli helvettiä. Mm. Eka joka push auttaa pakoon, häviää. Jos tulee laavaa, niin älä kehtaakaan push auttaa. Mikä me en saa auttaa ilmaa? Et? Oh shit. Sä oudut toivon, että tulee auttaa. Actually dying. Tuupattiin pois. Wait. Tämä on se vuosi auttaa sit selvästikin. mä palkkasin ton tyypin, että se tuuppas mulle lisää happea. Eikö niin, että mehän haastetaan siis nytte Wall of Cthulhu? Wall of Cthulhu. Wall of Cthulhu, jees. Nyt on siis taitaa olla trinkin aika. Kestä aikaa soittaa. Tää elevator vaan menee onnoa, tässä on iso tasalle. Nämä kuulen graneitteja. Tullaa. Ihan just sais tulla auki jo. Oh! Ah, siinä se sun graneitti on. Ei, ei tästä alas. Yes. Tää roleplay, jota menee hakee happea. Pitää mennä checkaa. Ah, me ei ollu muuten oltu vielä tässä Minecraftilla. Mm. Okei, sä menet vasemmalle, mä menen oikealle. Mä toivon, että sun matka loppuu heti. Ah, mun matka loppu. Oh. Mä sydän. Joink! Näin, mä tiputin sen. No siinä menee vaan miljoona vuotta. Tässä menee kyllä ikuisuus silti, että vaikka tää kaikki vesi vihdoinkin pääsee helvettiin, niin tässä on paljon vettä, mitä sulattaa. Sulaa? Hetkinen, mä en edes mainaa, mä oon tyhmä. Mulla oli se väärä mainaus. Asetus, niin se ei mainannu yhtään. Mä vaan mainaan tonne alaspäin, mut se on liian kaukana. I'm helping. Sä happiraukko peittyy heti, kun mä tuun siihen. Mä oon talo. Taas bumerangi. Ota sä se chesti, mä en jaksa. Oh, lava ja hardkristalli. Oh. Oh, mulla on muu happi! Blub, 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 blub. Like oh, hei, tää on Arkalis, what? Eri, miksi tässä on tollanen? Arkalis spawn. Niin. Ei tässä oo sitä shrinea edes tai mikä onkaan. Mm-hmm. Ei ne näin syvällä oo. Niit. Tää enchanted. No sen tää, eikö sit no mahdollisuus, et ei tuu mitään. Oh. No, sen tää... Sä käytän miakkaa! Invalid alusta alkaa. Mä pilasin tän meidän let's play. Onneks mä en käyttänyt sitä beamiakkaa just tollaan niin. Ah! Jari!
Onks se parempi? Nope. Eikö se ookin hyvä, kun se tulee nyt? Täältä se on vielä 21% lisää damakea, ja tää on silti paskempi kuin toi Amazon. Vaik mun Amazonissa vaan knockback modifier. Nyt on paljon laavaa. Ei meidän kohdalla on erittäin pieni laava juttu, mutta... Onno! Oh, tää on kyllä hyvin ärsyttävä mainata. Ah, happi! Ei sun tarvi ihan niin voimakkaasti sitä ilme. Jos sulla on... Sitä slurpa, se ei oo hapen ottamista, se vittu slurpaus. Aa! I'm an a strange boy! I'm Martin. Wait, minä se strange boy? I see a hoose! Hm? Onks mä sokeen? Minä se strange boy? Se on sun alapuolella. Siellä on vieras. Katsoinkin, että minä se katos, kun yhtäkkiä ei oo valoa nähä sitä enää jostain syystä. Oh, jossain pitäis olla nymph. Itse asiassa lost girl. Se ei oo vielä transformaantunut siihen jotenkään, että se... Se ei oo vielä transformeri. Nymph vaan... Se vaan muuttuu, siihen tulee vitun transformereitten teemo. Isoin transform, se vaan ero on, että se hyökkää sun kimppuun. Itse asiassa se hiukset muuttaa väriin. Se dahjaa hiuksensa ja se menee mad. Se on super. Koska me ei huomattu, että se oli vaihtanut se hiustyyli. Niinku vesi on muuten ärsyttävää, mutta... Oo, Jere. Vasemmalla on hämähäkivi on. Se on niin paljon hämääkin seittiä. Eihän tämä voi jatkaa tätä, jos sä haet sen nopeeta. Joo, mä haen biomenäkki. Täällä ei lepakkoarmeija. Ah, jei, me ollaan vihdoinkin helvetissä. Aina, mun inventori on vähäinen. Loppuun asti happi. Nyt ei nössöillä. Hyvää työtä. Ai joo, toi background just vaihtui tossa. Oh! Pääsikää mun pois, nää tekee liikaa damakee. Yo DJ, put a nina back to the record baby, and give me this right now!